Hello, mä oon Pakpa ja mä oon nyt täällä mun uudella asunnolla Perfecto ollut jo 3 viikkoa ja en ole saanut muuttovlogia vielä ulos ja nimeydyin yksin kuvaamaan näitä videoita. Mä muutin 4 tunnin päähän Vaasasta. Läppä! Hei, jos te uskoitte, niin hei! Mut joo, anyways. Muuttovlogi on tulossa. Ja mä oon ollut koko ajan liikkeellä. Mä oon ollut tässä asunnossa tosi vähän, joten mä oon yli vaan nukkunut täällä, joten se tulee, kun mä vaan saan aikaiseksi. Mut anyways, nyt on lifehacksejä. Mä en muista enää sanoa, niin ihan sama. Ensimmäisenä meillä on... Mä en tiedä, ootte varmaan syönyt pistaasipähkinöitä. Ne on aina super ärsyttävä avata ne, joissa on se pieni rako. Joten tässä on lifehack, jos te kuumana kesäpäivänä päätätte haluta jotain suolasta. Että miten sen saa auki ilman, että pitää purra sitä hampaat irvessä. Mä en nyt usko tohon, mutta let's see. Odottakaa heti, kun mä löydän täältä sen ongelma. Yksilön. No tossa on yksi ongelmakappale. Otetaan vielä toinenkin ongelmakappale, jos löytyy. Tässä on maailman ongelmallisin yksilö. Mä inhoon tällaisia pähkinöitä. Ei ongelmakappale. Syödään se. Ja nyt mun pitäisi saada nämä ongelmakappaleet auki. Haluuks tuolla lähemmäs? Mun tässä on ne auki tota... Okei. Okay. No tämä aukes. Nice. No entä tämä? Tämä typerä, minkä mä oon yleensä hampailla. Okei, se toimii. Mä voin syödä näitä nyt onnellisena. Kiitos tästä kuolasta sormiin, mutta joo. Niin, se toimii. Perfecto. No tähän yhteen soi mun puhelimessa. Mä en löydä sitä enää. Eli jos mä löydän sen muokatessa, se tulee näkymään tähän niinku kaikki muut. Jos mä en löydä, niin sit se ei tule näkymään. Joten ideana on se, että sä halkaiset mandariinin, appelsiinin ja pedabim, pedabim. Mä näytän sen teille, koska mun on turha selittää, että silleen pedabim, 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 pedabim. Mitäs meinaat, sä halkaset appelsiini? Sä näet sitten. En mä malta. Ja tää on... Ja tosiaan mä ostin, tai minä ostin uuden kamerajalan, joka on yksi iso ongelma saada kamera irti. No niin. Mutta niin, tää on ihan pehmonen, koska mun pitää nyt jo 3 viikkoa kuvata tää video. Tää on ihan tämmönen blöse pehmonen, jota mä en tykkää yhtään, mutta joo. Näin. Oho, hän on mehukas kaveri. Ja sitten tästä. Mä voisin tehdä tälle pienen avituksen, koska tää on niin pehmonen, ettei tää oikein halua totella mua. Te voitte niinku työntää sen vaan näin. Ja sit kun te ootte työntänyt sen näin, niin joo, ne on tällaisia ärsyttäviä puolikkaita, mutta yllättävän hyvä, vaikka toi ihan pehmonen ja ällöttävä. Ethän sä tykkää noista valkoisista. Älä paljasta minun nirsouttani. No joo. Mutta tota kuitenkin idea on juuri tämä. Eikö, ei tarvi leikata. Muuten kahtia. Ei tarvitse kuoria niin työläästi. Tästä saa sit nää valkoisetkin tälleen kätevästi ja hau. Joo. Tää puoli on hyvä ja tää puoli on... Miten voi olla mahdollista? Nää on se kirpeitä... Toimii. Joo, siis tää toimii, mutta tää maku ei toimi. Ja sitten... Täällä on ilmeisesti video, joka... Bukaa, lagaa, uka, uka, uka. Oh my god, tää netti! Tässä talossa on siis superhuono netti. Se on tuon puoli, mitä mä inhoan tässä. Voitko toimia? Mä voin pitää tuuletinta päällä, kun mä kuvaan. Mä saan lämpöhalvauksen, opi, opi! Sun pitää löytää netti, lifehack. No ilmeisesti, kun sanonko minkä laitteen kaksi asiaa eivät löydä toisiaan, niin silloin pitäisi huolestua. No niin, eli jos te haluatte paistaa 2 pizzaa samaan aikaan, tämä on pikakelattu video, joten mun pitää puhua niin kuin pikakelattu, älä pätki, please. Miksi se pysähtyi? Oh my god! Mut joo, niin anyways, niin te leikkaatte sen ja sitten laitatte sen sinne pellille ja sitten laitatte sen sinne uuniin ja mä en näe tästä videosta yhtään mitään, mutta ihan sama. Eli joo, tässä on mun hienot pizza. Mä toivon, että mulla kaikki täällä... Tunne, kun mä katson kameraa, siellä näkyy tällaisia liikkeitä, niin kuin mitä aktuaalia. Mä yritän ottaa se ulos, no niin. Nää pizzat on kans, ihan kaikki näin kredimentit on ollut 3 viikkoa odottamassa tätä kuvausta ja kuiskin on mun nimeä eri paikoista. Mä en nyt oikein ajatellut sitä, että nää... Tollaset vielä elossa. Oh. Mä otin nää pakkasesta. Miten niitten muutto meni?
Hyvin, mä toin ne itse. Mä en luottanut niitä muuttomiesten käsiin. Oli hyvät muuttomiehet, vaikka yksi laatikko kuulemma lenteli. Ja siellä ei mun VR. Mutta muuten oli aika perfecto. Ja tunne, kun täällä on niin kuuma, että nää pitsojen nää savuaa. Ei se nyt savua, mutta äsken se savus. Siis tää oikeesti savua tää pizza. Joo, nyt näkyy. Ulkona on sellainen 30 astetta. Koko viikonloppu on. Demonstrointi, niin kuin te tiedätte. Kaksi pizzaa, no chance, ne eivät mahdu. Ei tää pitkittää. Ei ne mahdu. Okei, okay. Nyt pitäis mahtua. Kun sä teet näin. Olis pitänyt ottaa nää sulamaan ennen tätä. Vois niitä edes leikata, kun on jäässä. Ja mä saan ne leikata. Noin. Joo. Eli se piti laittaa näin. Näin. Ja tosiaan, tää on mun pizza. Tää on perfecto. Tässä on ananasta, joten se on hyi yäk. Mua suorastaan hyö oksettaa, että mun pitää laittaa mun pizza ananaspizzaa. Kertokaa kommenteissa, kuuluuko ananaspizzaa? No ei kuulu, se on vetistä. Mun mielestä kuuluu. Varsinko se on purkki ananasta? No ei! Sitä paitsi mä oon nykyään allerginen ananakselle, joten vielä vähemmän se kuuluu. Mua tekis mie laittaa tää pizza mun paidan alle, se on niin kylmä. Noin, ja sitten näin, ja näin, ja pädäpiin, pädäpiin. Ja tää uuni on maailman idiootein uuni. Täällä on joku tyhmä lukko, et mun pitää tavallaan tiputtaa mun pizzat tänne, et mä saan tän lukon. Meni! Ja nyt tää on valmis. Sieltä kauheet tuulet. Ja tää on just tässä. Ärsyttävää, kun tässä on tää lukko, niin mä joudun tekemään tosi kauhean kallistuksen. No nyt Dazu Dizo, perfecto! Eli joo, tää lifehack toimii perfecto. Voidaan tehdä niinku oma pizza ja toisen pizza samaan aikaan. Ilman, että pitää odottaa, että toisen pizza on aika valmis ja jieneen. Ja sitten viimeisenä meillä on popcorn lifehack, jota mä en oikein ymmärrä, miksi mä tajunnut tätä aikaisemmin. Oh my god, netti, voitko toimia? Mut niin, eli ideana on se, että te paistatte popcornit ja sitten, jos teillä ei ole mitään mihin laittaa niitä, niin ilman että te likaatte kädet, niin te voitte sitten vaan leikata sen niinku semmosen luukun siihen pussiin ja pädäpii, pädäpii, te voitte vaan syödä sen. Mä en tiedä, miksi mä en oo tajunnut tätä ennen. Ja nyt onkin hyvä syy pilata uusi mikro. Eli tämä vielä tuoksuva mikro haisee pian rasvalle. Hei, nyt ne on valmiita, toivon mukaan ei palaneita. Ei ainakaan haise palaneelta, mutta ei ois eka kerta, kun mä poltan mun popparit, joten... Eli näin. Pädäpiin, pädäpiin. Mä voin syödä näitä on... Niin pitäisikö mun haluta syödä näitä, kun täällä on kuuma ja nää on tulikuumia? No se on. Se on käytännössä niin kippo. Niin. Kunhan te muistatte, että tää kippo on vielä tulikuuma, joten älkää laittako sitä heti syliin. Mutta on aika perfecto. Mä en tiedä, miksi mä oon tunkenut käden aina täältä silleen... Mut... No... Mitä silloin tapahtuu? No ei muuta kuin, että on rasvaset kädet täältä asti. Eli joo, tää toimii perfecto ja... Mulla on pakko saada toi ilmastointilaite päälle. Kaikki toimi! Eiks ollu niin? Odotas nyt, kun mä muistelen. Tää kuumuus muussuttaa mun aivot. Tää on varmaan kolmas jakso, missä kaikki toimii. Kolmas jakso? Vaan kolmas jakso. No niin. Mut anyways, hope you like it. Muistakaa painaa moti. Laittaa tilasta kelloa päälle. Mulla on pakko saada se pumppu päälle. Hei hei! Hei! Thank you.